Mä niin kuin totesin, että sieltä on ollut ehkä eri tiellä sieltä ysitieltä. Et sitten saanut sanottua, että jäi noin yhdet miinukset laskematta tuohon. Joo. Toimintakyky, se rohkeuspuoli, mitä erikoiskokeet kelkka ja pimeä huone. Mä saan tehdä kelkalla töitä ihan tosissani, että mä saisin sitä vähän niin kuin säikytettyä ja ajettua sitä pois siitä eestä. Se ottaa hyvin vastaan sitä siellä eessä, haastaa kelkkaa. Kelkka pysähtyy, niin se menee omatoimisesti lähes heti haistaan sen. Ei se tarvii siinä mitään apuja eikä hirveästi aikaakaan. Pimeässä huoneessa se lähtee liikkeelle, tutkii, tutustuu, kulkee eteenpäin ja tulee suoraan sun luo. Ei siinä ole yhtään mitään. Sitten toimintakykyyn katsotaan. Periaatteessa tuon +1 saa sillä, että erikoiskokeet menee hyvin. Isompiin halutaan sitten, että koira puolustaa, ottaa osaa myös tuolla tappeluosioissa, on rohkea myös niissä. Tänään puolustuksessa se ottaa hienosti kantaa. Seinässä se olisi saanut pikkasen voimakkaammin olla kyllä. Siis sehän ei väistellyt mihinkään, sille ei ollut niinku mitään. Se istui siihen maahan, kun sä lähit ja sen jälkeen se ei sitä asentoa muuttanut eikä ilmekään oikeastaan vaihtunut. Vaikka se risua lyö seinään siihen sen pään yläpuolelle, että se vaan kattelee. Mutta ei se myöskään, kun ei se siellä väistänyt, niin tänään katsottiin sitten hyväksi koiralle silloin kanttia istua siinä. Sillä ei ole aggressioita, mitä se käyttää siinä ja tosiaan ihmiset on ystävällisiä, niin se ei sen tarvii siinä räyhätä, mutta silloin kanttia siinä olla paikallaan, eikä tarvii lähteä mikään väistelee, niin toimintakyky +2 hyvä. Terävyys, kuinka se puolustaa itteensä, no se menee tuohon +1, pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäysalue, on heti kaveri, kun lähestyy. Puolustushalu +3, kohtuullinen hillitty. Siinä on pieni viive, se hetken aikaa kattelee, että onko toi oikeasti ihan tosissaan. Sitten vähän haukkuu, se ei mitenkään kauhean raivona siinä välttämättä ole. Hyökkäys loppuu, niin sitten se kääntyy heti kattoo hyväksyntää sulta, että oliko tää niinku ihan hieno suoritus. Ja aika vahvasti se muutenkin, niin se kyllä ottaa sun kontaktia. Eli viivi ja punainen pinta. Hyvin lukee niinku sulta sitten aina kuittaukset tilanteisiin. Mutta puolustushalu joo tosiaan +3 kohtuullinen hillitty. Taisteluhalu, kuinka se nauttii tuosta alun keppileikistä, no siitä se tykkää. Se on +3 suuri, ottaa keppiin. Vähäsen siinä on ensin se vetämisen suunta hukassa, että se enemmän vääntää ja painii niin kuin melkein sylipainia, että se lähtisi niin kuin yrittää ryöstää multa sitä keppiä, mutta se ote on semmoinen, että ei siinä kapula pyöri yhtään ja kestää kuormitukset, vaikka lyö omaan käteen ja muuta, niin ei irtoa mikään. Ja se käyttää hyvin taisteluhalua myös tuolla niin kuin kelkalla, että se haastaa sitä kelkkaa ja vähän haastaa hyökkääjääkin. Pystyy hyödyntämään sitä taisteluhalua tuolla toiminnassaan. No hermorakenne, kuinka se kuormittuu tässä testin aikana? No eihän se hirveästi kuormitu. Kelkalla tosiaan, kun se haistaa sen ensimmäisen kerran, kun se nuuskasee, niin se on sillä selvä. Ei sitä tarvii jäädä säpsiin eikä ihmetteleen eikä jää kierrokset ylös, että sen täytyisi purkaa sitä jotenkin näpsimällä sitä kelkkaa tai mitään muuta. Että ainoat oikeastaan niin se pieni ohjaajan tuen hakeminen, toisaalta se nyt on teidän hyvää keskinäistä suhdettakin. Ja jossain kohtaa ehkä vähän tuossa hyökkäyksessä ehkä se olisi, jos se olisi toiminut vahvemmin, niin siinä ehkä, että pikkasen joissain kohtaa voisi olla vielä parempi, mutta nämä riittää tähän +2 tasapainoiseen, että sitten saadakseen vähän enemmän, niin sitten olisi voinut olla muuten niin noissa toimissaan sitten tuolla terävyydessäkin osoittaa jotain. Temperamentti, käyttäytymisen vilkkaus, kuinka oikea-aikaisesti, oikein suuntaisesti se reagoi. Silloin hyvät hermot, sen ei tarvitse turhia hötkyä, mutta kun jotain tapahtuu, niin kyllä se on huoneessa mukana ja oikeaan aikaan ja oikeaan suuntaan reagoi. Ja se mikään silleen diisseli on, että tuossa leikissäkin hyvin syttyy siihen ja lähtee menee, se on +3 vilkas. Kovuus, kuinka se muistelee näitä ikäviä asioita. Tuo kulma meni siinä mielessä vähän, meidän säikytys se kerkesi kurkistaa sinne kulman taakse jo siinä heti säikytyksen yhteydessä, niin sen takia kolisteltiin vielä pimeässä vähän. Heitettiin pesuvadilla sitä, ei se siitä sen enempää piitannut, se haistui sitä. Vähän venytti itteensä ja haistui sen pesuvadin jatkomatkaa.
ei sekään niinku riittänyt sen pysäytykseen ja toisaalta sitten toi mitenkä sillä kantti kestää tuolla seinässä, niin se on +3 kohtuullisen kova. Luoksepäästävyys +3 hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin kaikissa tilanteissa ihmisten kanssa tulee hyvin juttuun, ei mitään. Jos ei sitten tuu tosiaan mustelmia, että Rottweilerin pääkallo on aika kova, jos se onnistuu poukaseen ylöspäin tuossa samaan aikaan kuin itse kumartuu alaspäin. Se on ainoa, mutta ei minkäännäköistä pahan suopuutta tai pidättyväisyyttä siinä näy. Ja laukaus varma. Miinuspisteitä ei keksitty ja sitten täällä on nämä pari herkkua, hermot ja toimintakyky, mitkä on kakkosessa, niin 248 pistettä. Mä uskon kaveri. Harmi, että se on se olkapää. Josko se siitä paranisi. Hyvä. Kiitoksia.